Eli moikka vaan kaikille meikseille. Eli kumpi tää aloituksen tekee? Eli moikka vaan kaikille meikseille Robbe ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään me tehdään jatko-osa sille nallekarkki-videolle. Nimittäin mä sanoin, että jos tää video saa oliks se 7000 tykkäystä, niin me tehdään toisen ison namin maisteluvideo. Mä en oikeesti puhu mitä sä puhut, mä vaan teen tälleen samaan. Ai niin, taisi unohtua mainita, eli Kassu on siis mun 5-vuotias siskon poika. Me ollaan tehty Kassun kanssa kaikkia muitakin hauskaa videoita. Kannattaa tsekkaa ne. Muista tilaa kanava, jos haluat lisää videota Kassun kanssa. Jos me saadaan 6000 tykkäystä, niin me maistellaan vielä toisenkin kerran jotain todella isoa karkkia. Tosiaan Kassu, arvaa muuten mitä mun piti näyttää sulle. Kato mikä mulla on mukana! Karkkimato! Vitsi, tää tuoksuu hyvällä. Mä olen ottanut tänne laivalle siis mukaan maailman isoimman karkkimadon. No mut tosiaan toi on vasta huomisen juttu. Me syödään tää vasta huomenna. Kuten tää tosta edellisestä klipistä näitte, niin mitä meillä tänään täällä on, niin meillä on maailman isoin karkkimato tai matokarkki. Eikö se oo ihan sairaan iso? Isoin karkkimato. Painaa tää sun mielestä paljon. Kokeile. Oh, sä et saa No on se nyt karkissa aika painava. Tosiaan tää on tilattu semmoselta nettisivulta kuin VAT19. Sieltä saa kaikkea tämmöstä siistiä niinku maailman isoja. Tää nallekarkkia, karkkimatoa, karkkiaivoa. Karkkiaivoa. Ja maailman isoimman karkkikrokotiili. Sieltä saa myös sellaisen. Mut eikä mennä suoraan videon pariin. Mä laitan tähän nyt tekstin päälle, että kuinka paljon tää painaa tai paljon tässä on kaloreita. Mä tilasin tämmösen version, missä on muistaakseni omenanmaku ja kirsikanmaku. Omenan. Me voidaan ottaa kumpaakin silleen kummallekin. Ai niin, mikä tästä videosta tekee vähän erilaisemman on se, että me ollaan nyt laivassa. Me normaalisti maistellaan näitä karkkeja mun kotona, mutta nyt me ollaan siis Sivjelainilla laivassa. Aika makeeta. Mulla on tässä siis leikkuulauta, me voidaan ottaa tää karkkimato nyt siihen. Otetaan se täältä muovista pois. Ui vittu, what? No on. Tarvii varmaan siis vaan. Wow. Kato tätä. Mitä? Vähäks siisti. Nyt meillä on tässä tää karkkimato. Ja meidän pitäis nyt jotenkin järkevästi leikata tää. Mulla on sitä varten täällä keittiöveitsi mukana. Aloitetaanko silleen, että leikataan kummallekin tästä tämmönen 4 palasen pala kumpaakin makua. Joo. Tehdään näin. Tähän kannattaa olla järeä veitsi sen takia, koska tämähän ei normiveitsillä oikein mihinkään tästä niinku katkee. No nyt me ollaan tässä kummallekin kumpaakin eri makua. Kummalla värillä tai maulussa haluat aloittaa? Tässä on siis kirsikka ja omena. Omenalla. Sä haluat aloittaa omenalla, okei. Okay. Aloitetaan kummatkin omenalla. Mä veikkaan, että tää on jopa kivempi siinä mielessä kuin se nallekarkki, koska tää on helpompi syödä. Tää ei semmonen iso kökkö, vaan tää on tämmönen niinku järkevän kokonen. Järkevän kokonen. Kyllä, järkevän kokonen. No niin, maistetaan. Tää on parempaa kuin se nallekarkki. Mä niin tykkään tästä omenasta. Ai että, on hyvä. Ihan loistava. Miten mieltä sä oot? On hyvä. Monta pistet sä annat tälle? 100. Anna enemmän kuin 100. Okei, ääretön. Ääretön määrä pisteitä. Sounds good to me. Oikeesti, tää on ihan taivaallista. Tää on taivaallista. Maistuu pilveltä. Miltä? Maistuu pilveltä. Oliko, sä oot kohta syönyt? Oli kyllä ihan sika hyvää. Janohan tästä tulee, eikä tulekin. On aika janottavaa. Sitten meillä on vielä seuraavaksi kirsikan maku. Tässä on meillä kirsikkapötköt edessä. Mä voin ottaa pienemmän. Sä voit ottaa pienemmän. Tää on tämmöset ihan tahmeita. Kuunnelkaa miltä tää kuulostaa. ASMR. Ja sit kun tää pudasee, niin... Maistuu siitä nallekarkilta. Maistuu samalta kuin se nallekarki. Se oli kyllä tylsä siinä nallekarkissa, kun se maistuu pelkästään tältä eikä sinulla toista maku. Eli siis tääkin on tylsä. Ei, mutta tässä on kumpaakin. Se omena oli parempaa mun mielestä. Mut ei tääkään pahalla. Tää vähän. No, ainakin ollaan rehellisiä. Siis ai, meinaat, että on paha karkiks hei? Joo, kun mä en tykkää kauheesti kirsikkapäärä. Ai niin, jokaisessa jaksossa tulee aina ilmi, että kasso ei rikkaa kirsikasta. Siis mä tykkään kirsikasta, mutta en kirsikkapäärä. Aa, no joo. Sä oot kyllä oikeassa, näissä kirsikkakarkeissa on tämmönen vähän niinku esanssinen maku. Haluatko sä lisää omenaa? Joo. Montako viipaletta? 3. Kolme hyvä. Leikataan omenamatoa, jee! Yeah. Siinä on sun omenamato. Nappaa se varovasti siitä päästä. Oh. Nyt kyllä mä sanoisin, että jos te omaatte näitä isoja jättimäisiä karkkeja, niin hommatkaa tää karkkimato. Siihen saa valita ne oikeat maut. Niin mä otin tän kirsikan nyt tohon oikeestaan pitkän tilaa sen takia, että
punainen näyttää tosi hyvältä. Tähän on myös mahdollisuus ottaa esimerkiksi ananaksen tai mustikan maku tai tällaisia, että niitä on paljon vaihtoehtoja, mutta tää omena tää on sika jees. Tos jees. Mitä? Hei, rakentakaa Lego City poliisiasemaa. Hei, hei, hei. Hei, hei. Kassu, kato tää. Meneekö? Mä heitän tää mun suuhun. Kato, okei? Okay? Ootko sä valmis? Ei, ei mene. No ei tää varmaan se lähde mun sormesta, niin tahdon. 3, 2, 1. Ei se... Ei! Älkää lapset ikinä heittäkö tää omen. Älä huuda! Hei, ota nyt kirsikkaa. Oliko noin pahaa? Ainoa mikä tällä laivalla nyt puuttuu meiltä, niin se on Magnus. Magnus the kissa makutuomariksi. Sen sijaan meillä on täällä tänään pommilintu! Angry Birds pommilintu tulee haistamaan meidän kirsikkamatua. Ei tykän yhtä. Nyt se maistaa omena. Arvaa mikä mulla on täällä. No. Hiusten kuivaajaa! Ai. Hei, nouse nyt ylös, äläkä räkätä siellä. Kattokaa nyt tätä. No mut tän verran saatiin syötyä sitä isoa matoa. Mikä oli sun kokonaismielipide tosta madosta? Omena. Sun kokonaismielipide tosta madosta oli omena. Siis, mitä mieltä sä olet siitä? Niin, mitä mieltä sä olit siitä? Oliko hyvä karkki ylipäätään? Omena oli parasta ja sille annan ääretän pystyttää yli järven. Näytä kanssa sun kieltä. Oh my god! Mitä? Oi! Mut eiköhän tää video alkaisi nyt ole tässä. Ei nyt turhaa venytetä tätä tän enempää. Joten Kassu, haluaisit tähän loppuun sanoa vielä jotain? Ei. Mut tää video alkaa nyt tulee tässä. Muista osallistua giveawayhin. Ja sanotaan, että jos tää video saa 10 000 tykkäystä, niin me syödään taas jotain todella isoa karkkia Kassun kanssa. 10 000 tykkäystä, niin voidaan maistella vaikka maailman isointa karkkiaivoa. Mut kiitos, kun katsoitte. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Okei, ootko sä valmis aloittaa tän videon? Ootko sä valmis? Ei, älä matki mua! Oota. Tää on ylipäinen tää niin. Jes, odotaan ihan pieni hetki. Vitsi kun tää ei tarkenna. Tää tarkentaa tohon hitsin matoon! Laitetaan sun hiukset nopeasti paremmin. Ei, älä tarkenna siihen matoon! Ei! Pidä kunnolla! No niin, älä tarkenna siihen matoon! Tossa on noi viivat, niin leikataan ekana niinku mulle yksi vihreä palanen ja sitten nää yksi sellanen punainen palanen ja sullekin sille. Hei, sopiks? Joo. Tässä on meillä kirsikka. Tässä on meillä kirsikka. Tässä on meillä kirsikka. Tässä on meillä. Hei, nyt sä oot siellä ihan piilossa. Voisit tähän ylös. Meitä sokeri humala. Sinne on yhtään sokeria. Ai tässä ei oo yhtään sokeria. Sen takia mulla... Biggest lie of the year. Nyt tässä on sen verran vettä, että voi tehdä bottle flipi. Ei ihan mennä. Ei se pysy! Ei herra, ei! Oh, napa näkyy! Garnier. Ei! Kato, niin se vaan heittää mua päin jotain lintoja ja sit se ite pakenee. Etkö sä mene sen madonkaan vessaan? Häh? Etkö sä sen madonkaan mene vessaan? Moikka vaan kaikille, tänään me löydään Kasperia jättimäisellä makkaralla. Oho!